Tällä hetkellä varauskalenterit on ehkä puolillaan. Jos suoraan sanotaan, niin minä niin kuin kaikki muutkin haskiyrittäjät, minä olen ihan kuseessa. Mulla on 100 koiraa pihassa, joista minä olen vastuussa. Ne on mun perheenjäseniä, ne on mun parhaita kavereita ja ne on mun työkavereita. Ja sit mun pitäisi ampua ne. Tännehän ei tule sähköä ja silloin kun aggregaatti toimii, niin saa kuitenkin porakaivosta vettäkin. Jos ei se toimi, niin sitten saa purosta vettä. Onhan ne vuosikauet, vuosisadat ihmiset elänyt askeettisemminkin kuin minä. Hyvin ovat pärjänneet ja hengissä selvinneet. Alun alkaenhan musta piti tulla meribiologi ja valastutkija, mutta niin elämä heittelee ja mutkien kautta sitten koira-ihminen päätyi koira-alalle ja elää nyt omaa unelmaansa täällä Saariselällä omassa paratiisissään haskiyrittäjän. Ihana veristä hommaa. Nyt on semmoinen parikymmentä vuotta tullut haskien kanssa touhuttua. Ja mulla on täällä koiratarhalla nyt 100 koiraa. Ja minä toki tunnen kaikki koirat nimeltä, mutta minä tunnen ne myös luonteelta. Miten tyllereiset? Joo. Kyllä ihan läpimärät housut. Talvella on 5 työntekijää ja minä. Nyt kesällä minä olen sitten yksin. Ja meitä haskiyrittäjä Lapissa on vähän vajaa 100. Ja haskeja työkoirina on täällä semmoinen 8000. Vesilähetys. Ennen koronaa se oli ihan sama, miten paljon sulla oli haskeja, niin ne ei siltikään riittänyt. Et se kysyntä vaan on niin kova. Kunnes sitten tuli korona. Oi, onko sä jumissa? Varpa vähän. Noin. Hyvä. Ja sisälle, hop hop. Syystreeni me aloitetaan mönkiellä ajamalla. Joka päivä ajetaan 5-6 valjakollista koiria. Ne rakastaa maailmassa eniten juoksemista ja vetämistä. Mediassa haskit esitetään aina semmoisena pörröisenä ja sinisilmäisenä ja
pehmolelumaisena. Ja ne on yleensä sitten niitä Soulin ja Siperian haskeja. Ja mulla on taas työkoiria. Me jalostetaan koiria nimenomaan niiden käyttötarkoitusten ja käyttöominaisuuksien mukaan, eikä sen ulkonäön mukaan. Hei, tytöt! Höpö, höpö. Pauni, tule. Noin. Paunsilla oli nisäkasvan ja siltä poistettiin sitten kohtu ja munasarjat ja nisät, niin silloin nyt täällä aika massiivinen arpirakennelma, niin sitä tässä nyt sitten hierotaan, että se vähän antaisi myöten. Kun eletään talvisesonkia, niin se koko vuoden tulos on tienattava siinä 4 kuukaudessa. Päivät menee hyvin pitkiksi, saattaa olla 12-14 tuntisia päivia ja ne on 7 päivää viikossa. Noin. Hyvä, valmistaa. Koiria ei voi laittaa hyllylle niin kuin pyöriä tai lumikenkiä. Et ne pitää hoitaa ja ruokkia ihan joka ikinen päivä ympäri vuoden. Vuositasolla perushuoltoon ylläpitoon me tarvitsee vähintään 70 000 euroa. Ja tämän vuoden joulusesonkin ei tule onnistumaan. Niin jollain lailla pitäisi vaan... Pitäisi olla se keino, että saisi turvattua niiden saisi turvattua sen koirien tulevaisuuden ja hyvinvoinnin. Kiipataanko? Kiipataanko? No joo, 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 osa haskeista voi tulla kotikoiraksi, mutta ne tarvii sen lauman. Ne on laumaeläimiä. Alaskan haski juoksee sen 1-5 maratonia vuorokaudessa. Elikkä sille ei riitä se, että no, meillä on iso takapiha, siellä se saa juosta niin paljon kuin se haluaa. Ei ne juokse siellä niin paljon kuin ne haluaa. Onko se koiralle hyvä sitten, että se ei saa elää elämää, mistä se koira on onnellinen? Se on hirven hammas. Tämän verran on jäänyt hirven kallosta jäljelle. Ja aika on kulunut se 3,5 päivää. Noin. Kaikki laitettu likoon tähän. Koko elämä siinä on. Mutta jos tilanne menee siihen, että menettäisin sen, mitä minä olen rakentanut vuosikausia tässä, ja ei vaan kertakaikkisesti ole rahaa, niin se tarkoittaa sitten sitä, että viimeisenä vaihtoehtona koirat on laitettava monttuun. Se ei ole kenellekään haskiyrittäjälle se ykkösvaihtoehto, eikä kakkosvaihtoehto, vaan se on se ihan viimeinen vaihtoehto. Ja jos firma menee nurin, niin kyllä siinä on silloin itsekin aika lailla työkyvytön, varmasti aika pitkään. Otetaan seuraavaksi se Stellan valjakko, eli Stella ja Skunkki, Ville ja Apollo, sitten Valpurin tytöt ja Ulvin pojat. Yhden hyvän työkoiran kouluttamiseen menee useampi vuosi. Sitten puhutaan vielä jalostuksesta, eli se, että sinä saat hyvän
koirapoolin. Siihen menee vuosikausia ja kymmeniä tuhansia euroja rahaa. Suomalaisista asiakkaista ei riitä korvaamaan sitä käppiä, mikä ulkomaalaisten asiakkaiden puutteesta jää. Ne on niin isot ne menetykset, että koko Lappi menee konkurssiin. Siitä tulee ihan järkyttävä massatyöttömyys ja sitä kautta tulee ihan hirveästi myös mielenterveysongelmia. Itsemurhaluvut varmasti lisääntyy. Se huolestuttaa minua todella paljon nyt. Kyllä me olen aika monessa liemessä keitetty, mutta kyllä nyt ollaan aika syvissä vesissä. Kyllä aika monta yötä on tullut valottua. Ja olen kyllä meille sanonut sen koirille, että uimahousut jalkaan, nyt hypätään syvään päähän. Ei tässä auta muu kuin odottaa. Pitää pää kylmänä ja odottaa. Kaikkeen me tehdään, että me selvitään koirien kanssa yhdessä tästä, niin kuin me ollaan selvitty niin monesta muustakin asiasta.